Maailmassa näyttää olevan meneillään hyvin huolestuttavaa kehitystä monella tavoin. Kaikki näiden kilpailu lisääntyy ja levottomuuksia ilmenee melkein päivittäin eri puolilla maailmaa. Sinä olet jo hyvin pitkään ollut tarkastelemassa tätä maailman menoa. Miltä sinusta tämä tämän päivän tilanne nyt oikein näyttää? Meillä on sellaisia valtavia asiantuntijoita, kuin esimerkiksi Albert Einstein. Nyt hän on keskuudestamme jo poistunut. Mutta hän sen sanoi aivan vähän jälkeen, muutama vuosi jälkeen toisen maailmansodan päättymisen. Sanoi jotakin, jonka minä nyt tässä haluan toistaa. Senkin voi tarkistaa, se on kyllä maailman lehdissä. Kaikki suurten maiden lehdet sen julkaisivat, sen Albert Einsteinin jylhän sanan. Voi myöskin Suomen lehdet, minä itse luin se, onkohan minä se Guardian-lehti vai mistä minä luin sen sanasta sanaan. Ja syövytin mieleeni. Oli tapahtunut nimittäin siten, että muistaakseni Roomaan oli kutsuttu huipputiedemiesten kongressi, kansainvälinen kongressi. Ja Albert Einstein, aikamme huomattavin tieteellinen nero, jolla oli hyvin ratkaiseva osuus myöskin atomienergian käyttöönotossa, oli saanut kutsun tuonne kongressiin. Hänet oli kutsuttu oikein kunniavieraaksi. Mutta hän oli jo vanha mies ja ilmeisesti hänen lääkärinsä antoi toisen neuvon. Einstein ei matkustanut henkilökohtaisesti tuonne suureen kongressiin, vaan lähetti sinne messagein, niin kuin englanniksi sanotaan, sanoman. Ja se sanoma on jotakin, joka kannattaa tässä toistaa. Hän sanoi näin. Vuonna 1945, jolloin ensimmäiset ydinpommit räjähtivät ensin koealueella, sitten Hiroshimassa ja Nagasakissa, hirvittäminen seuraamuksineen. Kaikki asiat tällä planeetalla muuttuivat toisiksi. Mikään muu ei ole ennallaan kuin ihmisten ajatus- ja arvostustottumukset. Ja sitten hän jatkoi. Ellei myös näissä ajatustottumuksissa tapahdu yhtä perinpohjainen muutos, niin me kuljemme vääjäämättömän varmasti kohti totaalista tuhoa, planeetaarista tuhoa. Ja kun tämän sanoo tuollainen tieteellinen nero kuin Albert Einstein, niin eipä ole ihme, että se vavahdutti monia ihmisiä, ennen muuta niitä, jotka olivat jo ennestään huolestuneet ja jännittyneet ihmiskunnan kohtalosta. Silloin tuollainen huipputiedemiehen Neron, joka tunsi asiat, tiesi mitä puhui, joka puhui matematiikkaa eikä mielipiteitä, niin se vaikutti vavahduttavasti, niin se vaikutti minuunkin ja varmasti moneen muuhun. Mikään ei muuttunut. Entiset arvostus- ja ajatustottumukset hallitsivat ja hallitsivat tänä päivänä suurilta osalta. Tekisin mieli sanoa toistaiseksi ratkaisevalta osalta. Ja niinpä sitten muuta tämän Albert Einsteinin sanon jälkeen monet muut huippuajattelijat, historian tutkijat, tiedemiehet sanoivat vähintään yhtä jyrkkiä sanoja. Muun muassa englantilainen kuuluisa matemaatikko ja filosofi Herbert, tämä englantilainen. Muisteletko mahdollisesti Bernard Russellia? Bernard Russell, täsmälleen. Bernard Russell sanoi hyvin jyrkästi, jyrkemmin kuin Albert Einstein. Hän sanoi, että näyttää todennäköisimmältä se, että tämä planeetta tulee kiertämään auringon ympäri lukemattomat vuosisadat täysin autioittuneena. Ihminen on sammuttanut elämän tältä planeetalta. Tämä on jylhä sana, kun Bernard Russellin kaltainen tiedemies ja huippuloogikko, logistiikko sanoo tällä tavalla. Mies, joka tiesi, mitä sanoi. Ja näitä vähän samanlaisia Max Born, kuuluisa saksalainen ydinfyysikko, sanoi yhtä jyrkästi. Lainaten hieman sanoisinko teologista muotoa. Näyttää todella siltä, kuin luojamme olisi päättänyt lopettaa kokeilunsa tällä olentolajilla, joka nimittää itseänsä ihmiseksi.
Ja nämä huipputiedemiehet, nämä toinen toisa jälkeen puhuivat tässä äänilajissa, sanoivat tinkimättömästi semmoisen, sanoisinko, tieteellisesti totta, joka ei ole siis mielipidettä, arviointia, vaan matematiikkaa ja fysiikkaa, jota nyt ihmisnero hallitsee. No niin, tämän minä sanoisin vastaukseksi, että tuohon kysymykseesi, toistaiseksi kuljetaan arveluttavaan suuntaan, mahdollisen totaalisen tuhon suuntaan, ihmissuvun itsemurhan suuntaan, mutta en ennusta. Ja tahtoisin tähdentää erästä asiaa, jota olen uudestaan tähdentänyt, kun olen rohjennut lainata nyt sotien jälkeen monissa sadoissa luennoissa, niin esimerkiksi olen lainannut näitä huippuajattelijoita ja tiedemiehiä. Niin minä olen aina lisännyt, että älkää ottako tätä nyt semmoisena maailmanlopun profetiana, että vaan ottakaa se tiedemiesten varoittavana tosiasia ilmaisuna. Aivan niin kuin sanokaa, me puhumme nyt ympäristön suojelemisesta, taistelemme vesien ja ilmakehän saastuttamista vastaan. Niin ei se ole mitään maailmanlopun profetiaa. Siitä puhutaan tiedemiesten suulla ja auktoriteetilla, jotta me havahtuisimme ja emme menisi tahalliseen itsemurhaan. Tässä mielessä nämäkin puhuivat, ja siinä mielessä minä rohkenen heitä toistaa, mutta haluaisin sanoa, että on syytä ottaa vakavasti sen, mitä nuo huipputiedemiehet ovat jo vuosia sitten sanoneet. Niin, tällä hetkellä näyttää todella siltä, että tiedemiehet ovat tiedostaneet nämä vakavat vaarat, jotka liittyvät ainakin tuohon ympäristökysymykseen ja sitä kautta koko ihmiskunnalle, mutta muut on jatkunut entistä rataansa. Näyttää siltä, että ihmisille on tavattoman tärkeää tuo muuttumattomuus, saada pitää kiinni näistä asenteistaan, ne ajatustavoistaan, ja yleensäkin pitää kiinni omaisuudesta ja pitää kiinni tavasta kilpailla. Siis nämähän tuntuvat vaikuttavan ihmisten keskellä hyvin paljon nyt. Oikein. Miten sinusta näyttää, oikein, ovatko nämä niitä asioita, jotka ihmisiä eniten pyörittävät, ja miten sitten tuo käänne voitaisiin saada aikaan? Sallipa sitten jälleen lainaan tähän kysymykseen liittyvän tiedemiehen ja tunnetun ajattelijan tutkijan sanan. Erik Fromm, saksalais-amerikkalainen psykoanalyytikko, syvyyspsykologi ja psykiatri, hyvin toimiva ja menestyvä lääkäri, erittäin maailmankuulu ajattelija. Hän on sanonut erään erittäin väkevän ja vavahduttavan ajatuksen, jonka hän perustelee. Hän ei sitä sano irrallisena, hän perustelee. Hän sanoo, että kaikki me olemme enemmän tai vähemmän mielisairaita. Joka ikinen meistä on enemmän tai vähemmän unessa. Kun minä luin tämän ensi kerran jostakin ulkomaalaista lehdestä, niin minä vavahdin. Olin perehtynyt freudilaiseen psykoanalysiaan, ja niin kuin tuhannet muut ovat siihen perehtyneet, ei se ole mitään erikoista. Se on ajan ilmassa. Jokainen, jota ihmispsyyke arvoituksineen vähän kiinnostaa, niin tuntee näitä asioita. Mutta kun tämän sanoi Erik Frommin kaltainen huippututkija, praktillinen tiedemies, maailman kuulu psykologi, niin se vavahdutti. Sitä ei olisi uskaltanut sanoa juuri muu kuin hänen kaltainen. Se oli niin rohkea sanonta. Kaikki me olemme enemmän tai vähemmän mielisairaita. Joka ikinen meistä on enemmän tai vähemmän unessa. Ja tähän jälkimmäiseen kohtaan minä erikoisesti tarraisin kiinni. Me olemme todella unessa. Ajatustottumuksen unessa. Siinä on alkupohjana, tekisin mieli sanoa, geeninen perintömme. Ehkä siinä on meidän karvaisen esi-isämme puusta laskeutune olennon perintö meissä itse kussakin, ennen kaikkea minussa. Ja joko niin kuin pohjana, turvallisuuden tarve, pelko, valmistautuminen taisteluun, olemassaolon taistelu, josta Darwin aikoinaan paljon puhui, ja monet muut hänen Darwinin mukana ja hänen aikana ja jo ennen häntä erään. No niin, tämä on meillä pohjat latauksena ikään kuin tajunnassa.
Ja sen päällä on suggestio suggestion päälle. Vuosituhansien aikana suggeroitu, polvesta polveen. Mitä meiltä on kasvatettu ja opetettu, aina antiikin ajoista saakka. Varustautumaan taisteluun, pitämään puolensa. Miehuullisesti, sankarillisesti kuolemaan. Kaunis on kuolla, kun joukko siessä urhona kaadut. Sitä on tehty korkein arvo. Siihen sitten nyt meidän aikanamme, sen jälkeen kun me olemme jättäneet taaksemme antiikin ajat ja feodalismia, siirtyneet niin sanottuun kapitalismiin. Tämä on antanut uuden käsitesisällyksen ja uuden praktiikan tälle, näille vanhoille instinkteille, vanhoille vaistoille, jotka ovat meissä perinnöllisesti itse kussakin. Nyt meillä on tämä omaisuuden turva ympärillämme. Meillä on kilpailu siitä, kuka omistaa enemmän. Se palvelee meidän turvallisuuden tarvettamme. Meillä on tämmöinen tunne. Ja tämä on se unitila, jota Fromm tarkoittaa. Me luulemme, että me turvaamme sillä tavalla, että minulla on omaisuutta. Ja se muodostuu vielä statussymboliksi. Minun arvoni riippuu siitä, kuinka paljon minulla on. Ja minun pitää vielä näyttää, että minulla on. Katsokaa, minulla on. Tässä tilassa me elämme. Ja tämä on se uni, jota Fromm tarkoitti. Ja se on hirvittävän vaarallinen uni. Ja nyt minä vain heti sanoisin toiselta. Jumalan kiitos sanoisin nöyrästi, ja epätieteellisesti ehkä, mutta nöyrästi. Näyttää siltä ikään kuin heräämistä tässä suhteessa tapahtuisi maailmassa. Nythän meillä on maailmassa alueita, joissa jo yritetään soveltaa yhteiskuntaelämään, sosiaaliseen elämään suunnitelmallisuutta. Nimitettäköön sitä, niin kuin minussa varsinaisessa toimessa, niin nimittin sitä nimellä cooperation, yhteistoiminta. Ja josta minulla on ihana määritelmä, että jonka hyvä ystäväni, englantilainen professori Fred Hall, mulle sanasta sanaa opetti. Tämä osuustoiminta on vapaaehtoista ja suunnitelmallista yhteistyötä yhteiseksi hyväksi. Mutta tämä sama idea, se soveltuu myöskin yleensä yhteiskuntaelämään. Sitä tarvitsee rajoittaa vain osuustoimintaliikkeeseen sellaisenaan. Maan maikkialla, missä ihminen elää ihmisten keskuudessa, siihen voidaan soveltaa, jos ihmisessä tapahtuu vapautumista ja heräämistä, niin voidaan soveltaa ajatusta vapaaehtoisesta, suunnitelmallisesta yhteistoiminnasta yhteiseksi hyväksi. Se on jotakin toista kuin se apinakulttuuri, jota me tämän saakka olemme viljelleet. Tämä vimmattu elintasokilpa, tämä ahnehtiminen, tämä orjuuttaminen, riistäminen. Ihmisessä on mahdollisuus, aivan luonnollinen mahdollisuus, joka on ikään kuin varautuneena jo ihmisellä, kun se vain herätetään, niin ihminen pystyy myöskin suunnitelmalliseen, järjelliseen, humaaniin yhteistoimintaan yhteiseksi hyväksi. Tämä on näytetty toteen ja minä uskon, että tämä on mahdollista. Nyt on vain kysymys siitä, saammeko ihmiset heräämään kyllin suurin joukoin niin, että suunta muuttuu. Toistaiseksi pelottavassa määrässä hallitsee tuo vanha idea, tuo ahnehtiminen, tuo riistäminen, kilpakulttuuri, kerskakulttuuri, millä nimellä sitä aletaan jo osata nimittää oikealla nimellä. Mutta valitettavasti sitä hallitsee liian suuressa määrässä. Ja yhtenä sen muotona on sitten kilpavarustelu. Kyllä. Ne liittyy toisiinsa eroittamattomasti nämä asiat. Ja yhtenä sen seurauksena on tämä raaka-ainevarojen haaskaus, jota maailmassa tapahtuu parasta aikaa. Ja se on juuri vakava asia. Se on nyt onneksi, että siinä on se on omituinen asia, että siinä ikään kuin sittenkin kuunnellaan tiedemiehiä paremmin. Tiedemiehet on tämän osoittaneet. Ne voidaan kalkkuloida, ne voidaan mitata, minkälaiset käyttövarat meillä on. Suomen metsät on mitattu moneen kertaan. Ja meillä on mahdollisuus, jos ruvetaan metsää haaskaamaan enemmän kuin on syytä varahaaskata, niin siihen voidaan valtiovallan taholta tai rahalaitosten taholta mistä tahansa panna sordinoa päälle. Stop, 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 stop. Meillä ei ole varaa tuohon. Tässä voidaan järjen ääntä kuulla. Ja tämä on hyvä merkki. Sitä ehkä voidaan kuulla myöskin tämän sodan osalta, kilpavarustelun osalta. Nyt olisi vain kysymys, että miten saada ihmiset kuulemaan.
Minä olen joutunut elämässäni erässä vaiheessa hyvin paljon niin sanottujen militäärien kanssa hyvin läheiseen kontaktiin. Olin kerran 2,5 vuoden ajan puolustusministerinäkin ja tapasin sekä suomalaisia herroja upseerta yhtä mittaa ja ulkomaalaisia. Kävin Amerikassa saakka ja siellä olin hyvin huomattavien sotilashenkilöiden kanssa keskusteluissa, semmoisissa luottamuksellisissa omantunnon keskusteluissa. Ja minun täytyy sanoa, että tähän asti sen kokemukseni perusteella minä sanoisin, että kyllä vielä sotilaiden kanssa voi keskustella sodasta ja rauhan asiasta. Sotilaiden kanssa, jotka on nähneet, mitä sota on, tietävät, mitä se on. Mutta taivas varjelkoon meitä tavallista siviileistä, jotka ovat isiltä perittyä sotaintoa täynnä ja laulavat oikein ja ovat valmiita kuolemaan kunnian kentällä. Pitävät raukkana jokaista, joka ei halua kuolla kunnian kentällä. Näiden kanssa on helisemässä. Sen sijaan ammattimiehet tälläkin alalla, varsinkin ne ammattimiehet, jotka sen kokeneet, niin kyllä heidän kanssansa voi keskustella. Ja minä olen keskustellut monen militäärin ammattisotilaan kanssa, suomalaisen, amerikkalaisen, monen englantilaisen upseerin kanssa olen keskustellut. Intiassa, kun olin kansainvälisessä suurissa rauhankongressissa vuonna 1949-50, siellä oli myöskin entisiä sotilaita, ensimmäisen maailmansodan sankareita, joilla oli, heidän ystävänsä kertovat, että heillä on, jos he panee formun päälle, niin siinä on pitkät rivit kunniamerkkejä urhoollisuudesta. Mutta ei tietysti he niitä sinne kongressiin ottaneet. Mutta minä keskustelin heidän kanssansa ja kyllä oli helppo keskustella. He tiesivät asiat paremmin kuin minä tiedän. Mutta vaikea on keskustella ihmisen kanssa, joka elää unessa, vuosisatojen unessa. Luulee, että sota on semmoista, että siellä rukoillaan ensinnä Isänpojan ja Pyhän Hengen nimeä ja sitten kaadutaan kunnian kentälle ja saa sankarihautauksia taivaaseen, siun menee taivaaseen. Tätä meille on opetettu kauan ja semmoisen ihmisen kanssa, joka näin uskoo, sen kanssa on vaikea keskustella. No miten on sitten todella nyt, kun nuoret eivät ole itse kokeneet sotaa, tämän päivän nuoret, ja he ovat kuitenkin tai heidän keskuudessaan hyvin voimakkaasti herännyt tämä ajatus siitä, että sotia ei saa enää tulla? Hyvä kysymys. Tähän minä, jos olisi aikaa enemmän, niin minä menisin nyt vähän syvyyspsykologiaan ja jopa mystiikkaan suorastaan ja idän filosofiaan, mutta en mene kuitenkaan pidättäydyn. Mutta sanon, että jotakin tulee nyt, pyrkii esille nykyajan nuorison parhaimmistossa. Jotakin aivan uusia voimia, tai kyllä ne on ikuisia voimia, ihmisissä aina läsnä olleita voimia, mutta ne ei ole ennen tulleet niin voimakkaasti esille, niin sanoisinko räjähtävällä voimalla, kun ne nyt tulevat nykyisessä nuorisossa, sen parhaimmistossa. Ja tämä onkin mielenkiintoinen asia. Ajatellaanpa, mikä on seuraus. Nuorissa tapahtuu jotakin semmoista entistä nopeampaa kypsymistä. Tämähän koulumaailmassa tunnetaan hyvin ja on numeroin osoitettu moneen kertaan, kuinka nykyisin nuoret kypsyvät ajattelultansa paljon nopeammin kuin aikaisemmissa polvissa. Esimerkiksi siinä polvessa, jota itse olin nuori. Se oli hyvin hidasta meillä kehitys. Minäkin nukuin verraten korkea ikään, mutta kypsää miehuuteen siinä lapsuuden unessa. Ja uneksin sitä, että kun tulisi sota, kun olisi niin suuri onni kohtaista, näkisi sodan. Ja saisi osallistua siihen ja kaatua kunnian kentällä. Tulla sankariksi. Tulla sankariksi, joo. Ja minun rinnallani niin kaltaiseni kaikki me uneksimme. Sallipa se tämä, kerron tästä, kertoo eräs ranskalainen historiafilosofi. Kertoo jossakin teoksessa, jota lainasi taas sen englantilainen historia, jonka teoksesta minä sen luin. Tämä ranskalainen historian tutkija lainaa erään ranskalaisen ylimysperheen pojan kirjettä äidilleen. Hän opiskeli Sorbonnen kuulussa yliopistossa. Oli hyvin lahjakas nuori mies 1880-luvun loppuvuosina. Ja hän kirjoittaa äidillensä noin oman tuntonsa syvyydestä näin, sanasta sanaan näin.
Minä tokko rohkenen rukoilla Jumalalta niin suurta armoa omalle kohdalleni, että Herra kaikki valtias sallisi todellisen sodan syttyvän vielä minun elinaikani ja minun osallistuvan siihen. Tämän julkaisee ranskalainen historian tutkija sanasta sanaan. Englantilainen kollega lainaa sen sanasta sanaan. Ja molemmat lisäävät. Miljoonat ja haasen miljoonat nuoret viime vuosisadan lopulla ja vielä tämän vuosisadan alussa uneksivat täsmälleen samoin. Huokailivat, uneksivat täsmälleen samoin. Ja se jatkavat. Miljoonat ja jälleen miljoonat noin rukoilevat saivat tuon armon osakseen ensimmäisessä ja toisessa maailmansodassa ja saivat armon kuolla kunnian kentällä. Mutta nyt tapahtuu merkillistä. Vieläkin nuorille yritetään opettaa muutakin, mutta tätäkin opetetaan nuorille, tätä vanhaa laulua. Sen vallassa vielä ikään kuin yleinen mielipide kulkee suurelta osalta. Kyllä. Sitä opettavat lehdet ja televisiot ja kaikki sitä opettavat. Ja koulussakin monet opettajasta opettavat. Mutta nuorisossa alkaa ilmetä omituinen protesti. Ne katsovat silmästä silmään opettajaa ja sanovat, että noihan sitä on sanottu tuhansia vuosia. Tyrttaioksen ajoista ja muinaihella ajoista saakka tuota on opetettu ja opetettu. Ja mikä on ollut tulos? Me kuljemme nyt totaalista tuhoa kohti. Ja minä ihmettelen, mistä tämä heräämisen herkkyys on näissä nuorissa. Tällä on sitten toinen puoli, semmoinen traaginen puoli. Me puhumme paljon nykyään nuorison turmeltuneisuudesta, huumausaineesta, alkoholin käytöstä, tuosta ja se on tosiasia, se on hirvittävä vakava vaara. Mutta sekin selittyy osalta juuri tästä. Ne ovat liian herkkiä. Ne näkevät tämän elämänmenon mielettömyyden, tämän riiston, tämän kilpailun, tämän mielettömän ahneuden, joka ei perustu mihinkään tosiasialliseen arvoon, vaan aivan valheellisiin elämäarvoihin, tuhoisiin elämäarvoihin. Ja nuo nuoret näkevät sen paremmin kuin me vanhat. Ja sen takia sitten, jos he näkevät sen, eivätkä voi oikein sopeutua tähän elämän menoon, niin he pakenevat, sanokaamme, huumausaineiden pilveen tai alkoholiin. Ja useinkin herkimmät joukosta ovat suurimmassa vaarassa. Tämän minä olin erikoisesti, minä noin 10 vuoden ajan säännöllisesti luennoin AA-kerhoissa Helsingissä ja vähän muuallakin. Ja minun täytyy taas sanoa nöyrästi ja totuudellisesti. Kyllä minä ehkä onnistuin jotakin AA-veljille ja sisarille sanomaan, joka oli omiansa ylös rakentamaan ja vahvistamaan heitä sillä nousun tiellä, millä he ovat. AA-kerhot kautta maailma ovat kaikista efektiivisimmat raittiustyömuodot, pelastamismuodot. Mutta minä sanon, että he opettivat minua vielä paljon enemmän. Kun minä kuuntelin, kun he kertovat elämänsä sisintä tarinaa, niin minä panin merkille, että useinkin he olivat liian aikaisin heränneitä. He pakenivat sietämätöntä asiain tilaa, inhottavaa olemassaoloa, jossa ei ole mitään järkeä. Tolkutonta kilpailua, toisen niskan päälle kiipeämistä, rumaa, katalaa. Ja he pakenivat kärsimystä suuremman kärsimyksen suuntaan. Siinä oli se hirvittävä tragiikka. Ja sen takia minä tunnustan tämänkin puolen, että nykyään nuorisossa ilmenee myöskin tätä, mutta toisaalta siinä ilmenee jotakin aivan niin kuin uusi ihmisyys pyrkisi esille. Välähtää tässä mieleeni hyvin tunnettu taasen syvyyspsykologi ja psykiatri Menninger, joka kertoo näitä asioita käsittelevässä teoksessansa, että kuinka hänellä välähti mieleen erässä vaiheessa, että kun Freudista saakka tutkimusobjekteina on käytetty etupäässä sairaita psyykkejä, enemmän tai vähemmän sairasmielisiä yksilöitä. Mitäs jos laittaisi testisarjan, jonka avulla pyrkisi saamaan esille mahdollisimman terveitä yksilöitä? Se on luosti hyvin vaikea asia, mutta hän nyt ammattimiehenä kehitti tuommoisen testisarjan. Ja kun oli mennyt monia satoja kokeiltavia läpi, niin hän onnistui sieltä löytämään kourallisen yksilöitä, jotka hänen ammattitietonsa mukaan olivat mahdollisimman terveitä. Ei hän väitä, että nekään täysin terveitä oli, mutta että ne olivat hämmästyttävässä määrässä terveitä.
Ja sitten hän rupesi taas asettamaan ne noin tieteenomaisesti kokeilutilanteisiin, ilman että he tiesivät, että se on kokeilu. Heidät vietiin tilaisuuksiin, jossa oikein joku palopuhuja maalasi amerikkalaisille kuulijoille, kuinka hirvittävä vaara uhkaa Amerikkaa koko ihmissukua bolshevikkien taholta. Kuinka kansainvälinen kommunismi tuhoaa ihmisyyden ja kulttuuri ja sivistyksen ja palauttaa raakalaisuuden maapalle. Ja kun alkaa kaikki muut olla jo hysteerissä tilassa ja sanoa, että jumalauta, lisää atomipommeja, nyt pitää saada äkkiä, niin nämä Menningerin terveiksi toteamat, nämä kuuntelivat hyvin kriittisesti, olivat huolestuneen näköisiä. He eivät suinkaan ole piittaamattomia. He kuuntelivat, mutta heissä oli vaikea saada aikaan tuommoista hysteriatilaa, kiihotustilaa. Ja tällä tavalla vietiin koetilanteesta toiseen ja tarkasti tarkattiin, pantiin merkille reaktiot. Ja tehtiin tämähän, Menninger teki tämän merkillisen havainnon, että terveyden merkki on tuo, että ihminen säilyttää oman harkintakykynsä silloinkin, kun vähemmän terveet ovat sen jo menettäneet. No nythän sitten tulee mielenkiintoiseen jatkoon. Tästä olisi voinut tehdä sen johtopäätöksen, että he ovat irtautuneet jotenkin, että heillä on kadonnut yhteys toiseen ihmiseen. Mutta totuus olikin päinvastoin. Näille terveille oli luontaista, spontaania, aivan omaa vireistä myötäelämisen kyky. He herkemmin kuin muut tunsivat toisen olennon ilon omana ilonaan, toisen olennon kärsimyksen omana kärsimyksenään. Eikö tämä ollut mielenkiintoista? Kyllä. Toisaalta entistä suurempi itsenäisyys, oma vireisyys, harkintakyvyn säilyminen ja toisaalta herkkä myötäelämisen kyky. Ja kun huipputiedemiehet rupeavat puhumaan tällaista ihmisestä, niin se antaa toivoa. Varsinkin sitten on syytä toivoa, että nykyään nuorisossa rupeasi olemaan enemmän ja enemmän sitä uutta henkeä. Mä sanoisin, että jokaisen on löydettävä omat keinonsa, oma tiensä, omien edellytyksiensä mukaisen keinot, millä vaikuttaa herättävästi. Mutta ennen kaikkea jokaisen on aloitettava omasta itsestänsä. Tämä on ainoa neuvo, mikä minä rohkenen sanoa aivan empimättä. Omasta itsestä on aloitettava. On aloitettava tästä tietoisuudesta. Minä nukun. Minut on suggeroitu. Minun esi-isäni polvesta polve ovat eläneet unitilassa. Minä olen perinnyt geeneissä tuon unen. Ja minua on lapsuudessa saakka nukutettu. Minun täytyy tiedostaa tämä tila. Olla koko ajan tietoinen ja katsoa kriittisesti omaa itseäni, omia varmuuksiani. Propagandalla voidaan ihminen kyllä muuttaa näennäisesti. Korean sodan aikana tuli yleiseen maailman käyttöön sana aivopesu. Me olemme kaikki aivopestyjä. Ei sitä tapahtunut vain Koreassa. Kyllä ja meitä aivopestään jatkuvasti. Meitä aivopestään jatkuvasti. Ja niin me näemme, että tuossa on kunnon porvari. Sanokaa me nyt, käyttäkäämme tämmöistä sovinnaista ja käytännössä olevaa nimeä nuorukainen. Ja hän joutuu oikein voimakkaan vasta aivopesun piiriin. Lukee sopivaa, siihen kuluvaa kirjallisuutta, seurustelee, menee järjestöön ja vähän ajan päästä hän on täynnä vihaa kapitalistista yhteiskuntaa kohtaan, vaatii vaikka millä hinnalla vallankumousta, perinpohjasta vallankumousta, häntä sitten haukutaan kommunistiksi tietysti. Ja tämä voi tapahtua. Ja taas on tiedetään tapahtuneen, tätä tutkittiin nimenomaan Amerikassa hyvin paljon Korean sodan jälkeen näitä asioita, oikein noin kokeellisesti. Ihminen voidaan suggeroimalla, puhumalla, kirjoittamalla, hänen vaikuttamalla, hänet voidaan suggeroida uuteen unitilaan. Mutta se on aina ehdollista, jos hänet tehdään suggeroimalla, saarnaamalla, agiteeraamalla, sanokaamme kapitalismin viholliseksi. Sama heppu voidaan asiantuntijasti käsittelemällä tehdä yhtäkkiä kapitalismin vimmatuksi puoltajaksi, jonka on tunnus sanonut, että kaikki kommunistit on siirtettävä heti. Ja tällaista on tapahtunut. Ateistista voidaan tehdä kristitty ja kristitystä ateisti. Tätä on tapahtuu ympärillemme joka päivä, tällaisia muutoksia. Ja sen takia minä sanon, että tämä on hyvin vakava kysymys. Kuta syvemmin ja tarkemmin tätä tutkija ajattelee, sitä vakavampi tuo sinun esittämäsi kysymys on. Miten ja millä keinoin voitaisiin saada aikaan riittävän suuressa määrissä
ihmisyksilöissä heräämisen tilaa. Varmasti olisi tärkeää, jos jo koulussakin ja kodeissa voitaisiin edistää tuommoista omaa ajattelua ja harkintaa. Kyllä, kyllä. Se olisi tärkeää juuri, ja eiköhän tuolla koulumaailmassa ala olla. En tiedä, olen siellä ollut niin vähän kontaktissa kouluihmisten kanssa, mutta uskon nyt mielelläni, luotan siihen, että seuraavat aikansa ja opettajat. Sen minä tiedän, että tuommoinen pelkkä muodollinen koulusivistys, se ei takaa mitään. Se nähtiin Hitlerin aikana ja se on nähty kaikkialla muualla, monessa muussa maassa. Se nähdään Amerikassa, missä tahansa ja meidän maassamme. Pitää muistaa, tämä lähtee tässä mieleeni, Saksassa vaikutti Hitlerin lähimpänä, yhtenä lähimpänä miehenä Heidelbergin maailman kuulun yliopiston valmistama filosofian tohtori, jonka nimi oli Joseph Goebbels. Ja mulla on tuolla hänen sanojansa suuri määrä tuolla kirjastossa, niin sanasta sanaa, niin kuin Hitlerinkin sanoja. Mutta näitä Hitleriä ympäröiviä oppineiden ihmisten sanoja. Goebbels sanoi muun muassa näin, pääsen sanaa tarkasti lainata häntä. Jeesus ei ollut juutalainen. Jeesus oli arjalainen. Tätä ei tarvitse todistaa, koska tämä on tosi asia. Se pitää olla filosofian tohtori, joka osaa lausua näin. Ja tätä samanlaista filosofian tohtoriutta on maailma tulvillaan. Se semmoinen pelkkä muodollinen, opillinen sivistys ei takaa mitään. Ihminen voi olla täysin horkka unessa, vaikka hänellä olisi titteleitä kuinka peijakkaammoinen rivi. Olet kertonut myöskin kirjassasi siitä, miten nämä ihanteet, jotka ovat ikivanhoja, ne ovat ihmiskunnan piirissä olleet olemassa tuhansia vuosia, miten ne saattavat monta kertaa kääntyä aivan vastakohdikseen. Joo, se onkin mielenkiintoinen tosiasia. Tämäkin on taas sen tosiasia, joka tutkii, ottaa vaivakseen tutkia, sanokaamme maailman uskonto ja historiaa. Niin tekee saman hämmästyttävän havainnon, minkä tein kerran itse, verraten nuorena miehenä tosin. Onneksi jo. Ja siitä saakka olen ollut ikään kuin tietoinen tuosta vaarasta. Sattumalta lueskelin, olin saanut juuri englannin kielellä alkuun oikein arvokkaita teoksia, jotka käsittävät buddhismin historiaa. Ja kerrottiin sitten buddhalaisia sutroja, vanhimpia autenttisia tekstejä, joita on tallella vielä. Ja niitä lainattiin ja sitten kerrottiin buddhismin kehitystä eri maissa. Täällä Kaakkois-Aasiassa, Kiinassa ja muualla Tiibetissä. Ja sitten tultiin juuri Tiibetin kohdalle. Ja kerrottiin, joka Tiibetissä on rinnakkain, mitä syvällisin buddhismi. Hämmästyttävän syvällinen buddhistinen elämän filosofia, joka todella edustaa jonkunlaista henkistä vapautuneisuutta. Ja sen rinnalla sitten muodollinen buddhismi, oikein pitkälle kehitettynä. Ja siinä sitten otettiin esimerkkinä Tibetissä hyvin tunnetut rukousmyllyt. Buddha oli nimittäin sanonut, Buddhan perussanoma oli tämä, jos sallitaan se sanoa tässä lyhyesti, että jokaisessa ihmisessä on latenttina mahdollisuus herätä. Me elämme maajaan unessa, siis aivan samalla kannalla kuin nykyään syvyyspsykologit. Ja, mutta ihmisessä on mahdollisuus herätä. Ja jokaisen ihmisen pitää huoli omasta heräämisestä. Olkaa oma lamppunne, hän sanoo. Tästä puhuessa hän sanoo erässä vanhassa sutrassa, älkää rukoilko, jumalat eivät teitä kuule. Jokaisen on omakohtaisesti oivallettava totuus. Ja vanhat sutrat sanovat, Buddha ei milloinkaan opettanut kenellekään totuutta, sillä hän tiesi, että totuutta ei voi toinen ihminen toiselle opettaa, vaan ihmisen on se oma vireisesti, omintakeisesti oivallettava. No niin, tämmöinen oli Buddhan opin sanoman ydin. Ja mitä tapahtuu Tiibetissä ja miksepä muuallakin? Rakennetaan rukousmyllyjä. Rakennetaan rakkin, jota kädellä veivataan ja sinun nauhoille präntättynä, kirjoitettuna rukouksia, niin että jumalat te katsoisivat näin, kun niitä rukouksia vilisee. Ja sitten, kun ollaan oikein laiskoja, niin laitetaan tuulimylly pyörittämätä rukousmyllyä. Eikö se ole mennyt silloin Buddhan opetus päälaelleen? No, mennään edelleen. Otetaan kristinusko, meille kaikista läheisiä tunnetuin.
otetaan sitä, sen, se, mikä sinun sanoisinko uskoakseni ydintä. Ja ainakin Mahatma Gandhi, joka tunsi näitä asioita hyvin, sanoi, että Vuorisaarna on maailman uskonnollisen kirjallisuuden kallein helmi. Ja se, me olemme kaikki pikkulapsista saakka kuulleet siitä, joskus siitä merkillisestä sanasta, joka järkytti silloista ympäristöä. Hän sanoi nimenomaan, että te kuulitte sanotuksi niin ja niin, mutta minä sanon teille. Ja niinpä hän sanoi, te kuulitte sanotuksi, rakasta lähimmästäsi ja vihaa vihollista ja niin poispäin. Mutta minä sanon teille, rakastakaa vihollisianne. Tehkää niille hyvää, jotka teitä vainovat ja vahingoittaneet. Rukoilkaa niiden puolesta, jotka teitä sadattelevat ja niin edespäin. Ja mitä on tapahtunut? Jälleen minä mielelläni lainaan noita päteviä tutkijoita kaikella kunnioituksella, koska heillä on ollut tilaisuus tutkia enemmän kuin minulla, niin heitä kannattaa kuunnella. Tämä Herbert Spencer, ei kun tämä mikä se olikaan äsken, tämä lainasin, tämä Bertrand Russell sanoo eräässä teoksessansa, että on vaikea käsittää, miten muutoin selväjärkisiltä vaikuttavat ihmiset saattavat tosissaan väittää, että kristin usko voisi lopettaa sodat. Ja hän jatkaa. Tätä väitettä ei voi muutoin käsittää kuin siten, että sen esittäjät kuuluvat niihin ihmisiin, jotka eivät kykene oppimaan historiasta mitään. Sillä mehän kaikki tiedämme, että kristikunnan historia on valitettavasti täynnä vertatulta ja kärsimyksiä, hirvittävää julmuutta, ristiretkejä, uskonsotia, inkvisiitiota ja sota ja sota. Meidänkin esi-isämme 30 vuotta tappoivat Jeesuksen, Kristuksen isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen tuolla ympäri Eurooppaa. Ja me ylpeilemme vielä tänä päivänä, että me Puolan, Lützen ja Narvan tantereilla verta vuoti ja niin poispäin. No niin, tämä me kaikki tiedämme, että kristin usko on ollut todella valitettavasti hirvittävä kulttuurin yllä tuommoinen kattaja, kristinusko. Tämä on historiallinen tosiasia. Mutta kun minä tämän totean, niin minä tekisin kauhistuttavan vääryyden, ellei heti lisäisi toisen tosiasian. Kristittyjen maailmassa on nähty ja nähdään tänä päivänä myöskin ihmisrakkautta, hyvyyttä, totuudellisuutta. Niin ihmeellisissä mittakaavoissa, että minä vaieten kumarran ja kunnioitan juuri sitä ihmisyyttä, sitä rakkautta. Ei saa siis sanoa, että kristin usko tekee tätä, mutta kristin usko tekee myöskin tätä. Nyt mulle on sanottu tuhanteen kertaan, kun on näistä asioista tullut puhe, niin mulle on tultu huomatta, mutta kuule, ei se ole todellista kristiuskoa. Mikä on todellista kristiuskoa? Meillä täytyy ehkä silloin omaksua se vanha tunnettu paradoksi, että viimeinen kristitty kuoli Golgatalla. Jos me tämä omaksumme, niin sitten varmaankaan Kristus ei ole saanut tätä aikaa. Mutta mitä tapahtuu nykyisin, sanokamme Pohjois-Irlannissa, Belfastissa ja muualla. Siellä hartaat kristit menevät ja heittelevät polttopulloja toisen kristityn ikkunasta sisään. Siellä saattaa olla sairaita, vanhuksia, lapsia. Ne palaavat sinne ja nämä heittää polttopullon toisaan jälkeen. Jos ne yrittää paeta, ne ampuu niitä Jeesuksen, Kristuksen ja Jumalan nimeen. Nämä on tosiasioita ja nämä pitää tunnustaa tosiasioita, muuten me herää. Me olemme nyt pohtineet näitä ajatustapoja ja asenteita hyvinkin pitkään ja arvoja. Mitkä ovat sitten ne arvot, joita meidän todella tulisi pitää kunniassa ja yrittää noudattaa? Välähtääpä mieleeni jälleen antiikin Kreikan filosofian ajoilta eräs arvo, kolminaisuus, joka voitaisiin ilmaista suomalaisanalla totuus, hyvyys, kauneus. Ja tämä totuussana, koska jos se otetaan tuollaisena abstraktiona, se on liian vaativa. Kukapa uskaltaa sanoa mitään, mitä on totuus. Se on sitä mahdoton sanoin ilmaista. Ja meillä ei ole siitä, ei kukaan meistä, joka vähänkään on totuudellinen, ei voi rohjeta puhua jotakin totuudesta, lopullisesta totuudesta tarkoitan. Mutta tuo suomalainen sana totuudellisuus on jotakin hyvin inhimillistä, hyvin luonnollista ja hyvin mahdollista. Ja sitä minä tahtoisin tähdentää.
Ja vain sen takia, että olen nähnyt, minkälaisia ihmeitä se saa aikaan, kun ihmisessä virjää totuudellisuuden tarve. Niin, että hän lakkaa tyytymästä tuommoiseen näennäiseen, uskoteltuun, suggeroituun, hoettuun. Olipa kysymys elintasosta tai omaisuudesta tai turvallisuudesta tai mistä tahansa, kansallisuusaatteesta, mistä tahansa. Mutta hän rupeaa katsomaan, mitä tämä asia on todellisuudessa. Mitä se ilmenee, mitä se on saanut aikaan, mitä se saa parhaaltaan aikaan. Ja tämä totuudellisuusarvo, se on arvojen arvo minusta. Ja sanon hyvin nöyrästi ja yritän olla totuudellinen, että uskallan sitä lainata ja tähdentä ja alleviivata. Ei merkitse sitä, että minä alleviivan, että katsokaa nyt, tässä on heppu, jossa on totuudellisuutta. Minä saan itseni valheesta kiinni yhtä mittaa. Minä huomaan olevani unessa. Minun varastautuu alitajuisia tarpeita olla jotakin ja niin poispäin. Että en minä millään tavalla pyri olemaan mikään malli ihminen, enkä olisikin aivan törkeätä yrittää sellaista. Mutta sen minä olen nähnyt, että tuossa äskettäin vaarallisella tavalla unessa ollut ihminen, joka on ollut vaaraksi itselleen ja muille, joka on ehkä vielä vaikutusvaltaisessa asemassa ja sillä tavalla, saattaa todella herätä. Ja hänessä virjää tarve nähdä tosiasiat tosiasioina. Ja ottaa ne aivan niin kuin uutena asiana. Ja jos hänelle esitetään joku väite, mikä tahansa väite, propagandistinen väite, idealistinen väite, joku, mikä tahansa kunniakäsitys tai velvoite, niin hän rupeaa ajattelemaan ja katsomaan, mitä se on käytäntöön sovelletettuna. Ja mitä se on omiansa aiheuttamaan. Ja näin minä sanoisin, ainoa tuommoinen pelastuksen ehto on tämä, että ihmisessä ihmisen jälkeen virjäisi yhä enemmän ja enemmän totuudellisuuden henkeä. Tarvetta nähdä tosiasia tosiasiana ja vetää sitä tosiasioiden mukaiset johtopäätökset, eikä vaan hokea jotakin. Niitä on helppo laulaa, että kaunis on kuoleja, kun sitten hongi ja humina kuuluu haudan päältä ja niin edespäin. Ei tällaista hölynpölyä. Sillä voidaan suggeroida ihmistä, mutta nähdä todellisuus, mitä se on, kun suolet valuu ulos ihmisestä, nuoresta miehestä. Ja kun se parkuu tuskasta, ulvoo tuskasta. Mitä kauhua on, kun ihminen palaa, kun palannut lapsi on äidin sylissä. Tämä kauhe, se pitää nähdä tosiasia. Ja tämä tarve nähdä tosiasia sellaisenaan, se on ainoa minusta, joka pelastaa meidät. Samoin tähän näihin valhearvoihin nähden, sanokamme tämä omaisuuden vimma, omistamisen vimma. Mitä me tosiasiassa tarvitsemme? Ravintotieteellinen tosiasia on se, että yksinkertaisimmat ja halvimmat ravintoaineet, mikäli ne ovat puhtaat ja luonnollisia, ovat terveellisimmät. Kyllä. Ja kuta enemmän me panemme rahaa ruokaamme, sitä huonompaa ruokaa me saamme. Sitä vaarallisempaa me syömme, kuta kalliimpaa ruokaa me syömme. Minä tyydyn kaikista yksinkertaisimpaa Jumalan viljaan, kun se ja hedelmää ja semmoiseen, kun se on vain puhdasta, tervettä ruokaa ja se on halvinta. Ja minä voin sanoa, että tuo Aune Estresen tietää, että meidän ruokamenomme on minimaalisen pienet. Koska olemme lukeneet kirjallisuutta ja huomanneet, että ravintotieteilijät ovat saaneet selville, mitkä ravintoaineet ovat terveellisimpiä. Ja aiku ne on halpoja ravintoaineita. No samoin asunto. Me tarvitsemme tässä vyöhykkeessä, me tarvitsemme kodin esimerkiksi. Ei kelpaa, Intiassa voi askeetti mennä palmu alle ja nukkua siellä. Kyllähän kärsii sielläkin, mutta milloin kylmää, milloin kuumaa, mutta, ja se on tuhmaa se. Mutta täällä me emme pärjää, meillä pitää olla asunto. Lämmin asunto vielä pitääkin olla. Samoin meillä pitää olla vaatteet, mutta kaikki tämä on niin tosiasiallista. Ja jos me tyytyisimme taas sen tässä totuudellisuuteen, saisin ottaa vielä kauneuden vaatimustakin mukaan. Se ei paljon maksaisi. Mutta kun me rupeamme pröystäilemään, minun pitää olla toisin puolesta, kun tuo paremmin, mulla pitää olla viimeinen muoti ja kaikkia tuommoista mielettömyyttä,
mulla pitää olla pankkikirja niin ja niin paljon pankissa rahaa ja minulla pitää olla niin ja niin monta sataa neljätä asuntoa. Ja kaikkea tätä mielettömyyttä me kuulemme päivästä päivään. Ja niin kauan kuin me olemme tässä unessa, me tuhoamme elämän onnea itseltämme ja toisiltamme. Me emme ikinä löydä elämän tosi onnea. Ne muinaisajan intialaiset viisaat, jotka menivät suorastaan erakkotietä, asketismin tietä, etsiessään tosi onnia, ne olivat läheltä oikeassa. En tahdo ollenkaan sanoa, että meidän pitäisi olla askeeteiksi ja mennä erämaahan. Mutta ne eivät turhaa sanoneet, puhuneet erämaiden ihanasta, mutta itsekkäästä rauhasta. Kun ne menivät erakkoelämään, ne saattoivat siellä kokea tosi onnea. Vaikka heiltä puuttui kaikki ne sanottu ulkonaisen onnen edellytykset. Mutta juuri siinä tilassa ihminen ehkä pelkistetymmin voi tajuta todellista onnellisuutta. Ja kun minä tästä puhun, niin minä puhun nyt tiedon perusteella. Minä olen nimittäin elämässäni kokenut olosuhteita, joissa tämä kyky koeteltiin perin pohjin. Tämä elämä ei voi pirullisempaa kärsimystä ihmiselle antaa, kun se on minulle antanut ja mennyt läpi. Olen kokenut kauhujen kauhut ja nähnyt ympärillä kurjuuden kurjuuden. Olen vetänyt kymmenien nälkään kuolleiden toverien silmäluomet kiinni. Tiedän, millä tavalla ihminen kuolee nälkään. Ja olit se nälkä huono partaalla. Ja kaiken tämän perusteella minä voin sanoa, että tosi onni, on jotenkin kokonaan näistä asioista riippumatonta. Ei täysin riippumatonta niin, että nälkä olemassa on. Kyllä minä kärsin, jos minä nälkään näin. Ja jokainen ihminen kärsii. Enkä minä saarnaa mitään asketismia, enkä mitään liikaa tyytyväisyyttä. Kyllä minä pidän tärkeänä, että kaikilla ihmisille varataan asunto, ravinto, vaatetus. Tuo, mikä on meidän fyysille olemassaolomalle välttämättömät edellytykset, varsinkin täällä pohjoisella levytysasteilla. Me tarvitsemme ne ja me olemme mielettömiä, ellei me järjestä niitä kaikilla on. Elämän perusvälttämättömyydet. Mutta juuri tässäkin tämäkin vain me saamme tämän vain sillä ehdolla, että me se höiriää totuudellisuus. Niin kauan kuin me valhearvoja kumarramme, kun me pyrimme saamaan enemmän kuin toisella on. Palvoimme kerskakulttuuria, vaatetusta, asuntoja, rikkautta, pankkikirjoja, titteleitä, kaikkea tuota. Silloin me vain lisäämme kurjuutta kurjuuden päälle. Muutamme elämme helvetiksi. Sen takia minä tähdennän totuudellisuuden arvoa. Se on arvojen arvo. Rohkeutta, tahtoa katsoa totuutta silmästä silmään, ennen kaikkea omassa itsessään. Just näen itsessäni ahneuden pirun. Minun pitää se sanoa. Minä olen ahne. Jos minä tunnen kunnianhimoa, minä tahdon olla parempi kuin toinen. Minä haluan, sanokaamme, loistaa puhujana. Minä käytän varsin läheistä esimerkkiä, koska olen sitä kiusasta monta kertaa kokenut. Minun pitää nähdä se. Tunnustaa se itselleni ja toisille. Me en saa nukkua siihen. Ja kaiken koko elämän pelastaminen tällä planeetalla riippuu tästä, että ihmiset huomaavat todellakin, että he nukkuvat. Ja että heitä nukutetaan. Että valtaosa kirjallisuudesta ja siitä kulttuurista, mistä on meni ylpeitä, pyrkii nukuttamaan meitä tuhoisaan uneen, joka vie meitä kärsimyksestä kärsimykseen. Ja kaikkea tätä me teemme sitten onnea tavoitellen. Onni ei löydy siltä suunnalta. Se on kokonaan toisella suunnalla. Tämän minä tahtoin sanoa oikein vakavasti ja lopuksi. Ja uskallan vielä kerran sanoa, kokemuksen perusteella.